Miten kommentoitte, kun nyt kannatuksenne on noussut viimeisimmissä mittauksissa ja Stubbin ja Haaviston laskelmat, niin mistä arvioitte tämän johtuvan? No arvelen sen johtuvan yhtäältä siitä, että näiden vaalikeskustelujen aikana ehdokkaiden erot ja mielipiteet ovat tulleet selvemmäksi ihmisille ja ihmisillä on enemmän eväitä muodostaa oma äänestyskantansa. Ja toisaalta on nähty aiemmissakin vaaleissa, että perussuomalaisia äänestävät ihmiset yleensä muodostavat sen lopullisen kantansa vasta aivan loppusuoralla. Meillä on aika kriittinen äänestäjäkunta, siis perussuomalaisella puolueena. Ja tyypillisesti perussuomalaisten kannatus on noussut vaalien lähestyessä ja yleensä olemme tehneet paremman vaalituloksen kuin mitä gallupit ovat ennakoineet. Ja uskon, että näin käy tälläkin kertaa. Ja varmaan se, että kannatuslukuni ovat nousseet gallupeissa, myös innostaa minun tavallani ajattelevia kansalaisia ja luo uskoa siihen, että he voivat äänellään vaikuttaa. Huolestuttaako se, että tuleeko tämä nousu hieman liian myöhään? No, minun mielestäni se tulee juuri oikeaan aikaan. Jussi Halla-aho, täällä melko paljon väkeä on ympärillä. Minkälaista palautetta saatte ihmisiltä? No tietenkin ehdokkaat omissa tapahtumissaan saavat pääsääntöisesti myönteistä palautetta ja tämä pätee toki myös perussuomalaisten ja omiin tapahtumiin. Täällä on paljon ihmisiä ja vaalitapahtumissa on yleisesti ottaen ollut hyvin paljon nuoria, niin kuin tässäkin näkyy, myös alle äänestysikäisiä. Ja se on todella ilahduttava merkki, että nuoria ihmisiä kiinnostaa politiikka ja vaikuttaminen. Mikä on viestinne ihmisille, jotka eivät ole vielä äänestäneet? No viestini on se, että käykää nyt ihmeessä äänestämässä. Mitä ajattelette tästä taktisesta äänestämisestä? No en minä vaivaa päätäni tällaisilla kysymyksillä. Kansalaisilla on oikeus äänestää niillä perusteilla, joilla he haluavat äänestää, olivat ne sen taktisia perusteita tai jotain muita perusteita. En lähde arvostelemaan ketään. No nyt viimeisimmissä gallupeissa te olette noussut voimakkaasti, tai teidän kannatuksenne on noussut voimakkaasti ja olette tässä kärkikolmikossa asteikolla 1–10. Kuinka paljon huomisilla vaalitulos jännittää? No kyllä vaalitulokset ovat aina jännittäviä ja mielenkiintoisia ja niitä on mielenkiintoista odottaa, mutta en minä ole hermostunut, en harrasta sellaista jännittämistä. Päättyykö teidän kampanjapäivänne noihin edukamessuihin kohta ja mitä aiotte tänään illalla tehdä sitten, kun vaalikiertue on lopussa? Ajattelin mennä saunaan. Kiitos ja hyvää kampanjapäivää. Kiitos.